Mä oon Jesse Brandelin ja toimin Jyrokin promoottorina, eli oon vastuussa minkälainen festivaali on sisällöltään ja mitä sinne tulee. Ja hoidan kaikki etukäteen, että hommat toimii. Jyrok on Jyväskylän yliopiston ylioppilaskunnan järjestämä festivaali huhtikuussa ylioppilastalon Ilokivellä, suunnattu nuorille aikuisille, etenkin opiskelijoille. Se näkyy meidän ohjelmassa sekä lippujen hinnoissa selkeästi, että ollaan vähän edullisempi kuin muut vastaavat festivaalit. Jyrokista tekee mielenkiintoisen nousevat ja tuoreet artistit ja tietysti jo paikkansa skenessä sementoineet artistit. Pyritään olemaan pari askelta eellä aina buukkauksissa ja ajankohta, koska ollaan keväällä, ollaan pari-kolme kuukautta ennen kesän festareita, niin saadaan ne seuraavan kesän isojen festareiden artistit vähän niinku starttaamaan se festarikesä Jyväskylässä. Jyrokilla ei varsinaista teemaa oo, mutta pyritään somistamaan Ilokiveä paremmin ja näyttävämmäksi, viihtyisämmäksi. Lisäksi tänä vuonna tuodaan, ei ehkä uutena, mutta tuodaan takaisin terassilava, missä keskitytään tällä kertaa ehkä hitusen enemmän tanssimusiikkiin ja elektroniseen musiikkiin. Livet on Jyrokille tosi hyvä palvelu. Se on vaivaton, saadaan paljon tukea, tosi helppo käyttää, asiakkaille myös tosi helppo käyttää. Ei vaadi kuin muutaman klikkauksen, niin saa lipun haltuun. Voin suositella Livetoa. Erittäin kevyt, easy käyttää. Hyvä palvelu meille ja varmasti muille.